No terve. Joo, niin se vaan on kesä vaatinut veronsa ja ei ihan niin aktiivisesti on nyt tullut tätä tubetusta ja muuta sometusta tehtyä, mitä alun perin oli ajatus, mutta se on semmoista, ei oteta ressiä. Ajattelin, että otetaan nyt kuitenkin tähän väliin pieni tilannekatsaus ja kasvustokatselmusta. Vesimelonihan se varmaan monia kiinnostelee. Täällähän nämä nyt on. Aloitetaan tästä. Eli edellisen kerran kun kuvasin, niin kasvustot eivät olleet ihan näin reheviä. Täällä on sillä lailla tapahtunut, niin kuin näette, niin nyt on kasvua tullut ja nämä on aika kivasti tälleen turkkinaan tarttunut toisiinsa. Ja kyllä täällä alkaa olla, pöllö on laitettu vahtimaan, niin katsokaa, on täällä jo tämmöstä möllykkää. No, ihan tämmöstä reilu 10 kokoista siinä. Sitten on paljon, täältä löytyy tätä vähän pienempää tämmöstä. Siellä on lisää. Katsotaan nyt. Tässä kuljeskellaan. Tää reunimmainen penkkikin on piristynyt, vaikka tää oli silloin alkuun vähän sellainen ja tällainen. Mut silloinhan me otettiin tätä katekangasta tuosta pois. Että jos ne vähän haluis mennä tonne maalle päin. Mutta ei ne nyt sinne erityisesti ole kuitenkaan lähtenyt, että sillä nyt ei ole varmaan saavutettu hirveästi mitään merkittävää. Mutta tässä ekassa penkissäkin, niin kyllä täälläkin on. Möllykkää on. Hyvän kokoista. Ja vähän pienempää. Siellä on. Jossain oli aika isokin. Tuossa. Täällä alkaa olla. Tässä on niinku hyvän kokoinen. Varmaan jo parikiloinen tai ylikin. Se on vielä ihan täydessä kasvussaan. Tällä on niinku potentiaalia nyt kasvaa isoksikin. Vähän niinku tämän näköinen on nyt tämä tilanne. Ja katsotaan tuo reunimmainen penkki tästä kanssa. Siellä on. Nää on niinku lähtenyt tästä ja täällä nyt kasvaa jo mullan päällä sitten meloneja ja nää nyt kiipeilee tonne sitten. Nää roikalee tänne muun kasvusto sekkaan. Joo, mutta noistahan oli tosiaan jossain vaiheessa riesaa näistä lokeista silloin kun tein video tästä vesimelonihommasta, että nyt on semmonen riesa tullut. Niin siinä vaiheessa kun meiltä mansikan kerrut loppu ja mansikkasato oikeastaan loppu tuolta pellosta, niin lokitkin hävisi ja ne on antanut vesimelonia olla rauhassa. Eli semmonen on oikeastaan nyt melonin tilanne, että kyllä siellä möllykkää on ja kasvamassa on, että tällä hetkellä näyttää vielä ihan lupaavalta. Katsotaan miten käy sitten lopulta, kunhan tämä elokuu tästä etenee syksyä kohti ja miten riittää lämpö. Viime vuonna se oli semmoista syyskuun alkupuolta silloin. Taidettiin saada syyskuun alussa Maurilla synttärit, niin silloin saatiin Maurin synttäreille ensimmäisiä semmosia ihan hyvin kypsiä jo. Eli kuukauden päivät nyt tässä. Niin sit ollaan viisaampia vähän jo, että mikä tässä on niinku lopputulos. Joo, mut siinä meloni. Mansikka on nyt siellä. Mansikan kerrut lopetettiin jo varmaan lähes 3 viikkoa sitten. Eli se on se homma taputeltu. Musta herukka on sitten toinen. Musta herukka on kerätty jo. No se varmaan aloiteltiin silloin. Onko siitä nyt 3 viikkoa? Musta herukka kypsy tänä vuonna todella ajoissa. Etenkin tää Bentruunilajike, mikä meillä on täällä pihassa. Se on semmonen iso, makea ja vähän aikaisempi. Niin se on ne on kerätty. Kaikki on täältä pihasta kerätty. Bentruunit jo.
Ja olikohan viimeisimpiä videoita, mitä tein silloin edellisen YouTubeen. Silloin kävi siellä suopellolla, siellä on sitä marskia, niin marskin kerrut on nyt käynnissä, eli musta herukka. Se on myöhäisempi lajike. Vähän napakempi kuorinen, mutta makea ja sitä riittää nyt kerättäväksi. Viime yönä meillä lähti meidän ukrainalaiset kausityöntekijätytöt kotiin Ukrainaan ja sitä myöten on niin kuin sitten heidän osaltaan on tämä kausi taputeltu ja me nyt sitten vielä itse poimijoita otetaan musta herukkaa sinne suolle ja aika kivasti on nyt porukka alkanut heräilemäänkin itse poiminta hommaan. Tässä on viime päivinä puhelin soinut ja käynyt kerääjiä kivasti. Tossa eilen oli viimeiset tästä nyt pihapellolta kun kerättiin. Ja nyt on sitten siellä suolla ollut eilen ja tänään. Parasta aikaa on siellä poimijoita. Ja näin, niin sitä sitten ja sitten vuotellaan miten käy meloniin. Ja perunoitakin on, perunaostajiakin on käynyt ja perunoita on myyty ja semmoista. Katsokaa nyt tätä. Joko teillä pisti vähän niin kuin silmään videon alussa, niin eikö aika nättiä kasvustoa meillä täällä? Tuolla kanssa. Siitä varmaan moni sanoo äkkiseltään, että rypsiähän siellä kasvaa tuo keltainen. Siellä voi joku rypsikin olla seassa, mutta tää on niinku pääasiassa on sinappia. Eli sinappia kasvaa täällä. Sitten tuo valkoinen on öljyretikkaa. Ja sitten on seassa täällä hunajakukkaa, tämä violetti. Ja nyt on viime päivinä ollut, nyt on vähän viileä ja tuulinen, niin nyt ei hirveästi nämä mehiläiset lennä, mutta on viime päivinä ollut kovaa pöhinä täällä päällä. Eli mehiläisetkin on nyt innostunut. Tässä oli nimittäin välillä semmonen aika, että ei oikein niinku mehiläisetkään niin kerännyt hirveästi. Tuo heinäkuu meni niinku jotenkin silleen, että en mä tiedä. Mesikkääkin oli tuolla minun oppi-isän pellolla kasvamassa ja mehiläistä on valtavasti pesissä, mutta ei ne sinne halunnut vaan lentää keräämään. Vaikka nyt sinällään ei mitään älyttömän kuivaa ja kuumaakaan ollut, mutta ei niitä kiinnostanut. Niin jotain ihmeellistä, mutta nyt ne on käynyt keräämään, mutta nyt alkaa kyllä sitten käydä tämä kausi vähin. Niin ensi viikolla meinaan nyt, että korjaan sitten pääsattoa mehiläispesiltä eli hunajasatoa. Pikkusen otin jo välissä hunajaa pois, pienemmän erän ja laitoin sen jo verkkokauppaankin ja se on aika kivasti mennyt ja myyty. Lasipurkit myytiin kaikki, pulloja siellä taitaa olla vielä vähän jäljellä. Ja lisää tulee nyt sitten tässä nyt kun saadaan sato korjattua ja lingottua, niin hunajakauppakin sitten alkaa paremmin käymään ja verkkokauppaan tavaraa tulloo. No, mie siitä sitten kertoilen ja päivittelen tilannetta paremmin ja katsotaan sitä hommaa erikseen. Nyt tosiaan vielä tässä niinku tällä viikolla niin vielä jonkun tämmösen kesäflunssankin rykkäs pieleen. Aikamoista meininkiä. Ei mitään, pikkasen kurkku vähän ensin kipeni ja sitten meni joku räkäätauti. Vähän piti lämpöäkin tossa yhtenä päivänä, mutta nyt aletaan olla tässä voiton puolella. Ja on kuule syöty valakosipulia, on varmasti syöty mustaherukkaakin viime aikoina, että ei ole nyt siitä kiinni. Jokuhan taisi sanoa, että pitää parta tai viikset kasvattaa silloin ohje, että se pyssättää, että ei pöpöt ne tarttuu siihen, niin vähän niitäkin jo kasvatin pikkusen tuohon. Ei ole varmaan vielä tarpeeksi kasvatettu, niin ne ei pysähtynyt pöpöt, mutta joo. No, mennäänpä seuraavaksi kasvihuoneeseen. Kasvihuonekatselmus. Tomaattia on aika valtavasti tulossa. Tää on aika hauska tää pisara tomaatti. Marko äitiltä saatiin nämä taimet tänä keväänä. Ja kovasti ne on kasvanut. Näitä nyt ei ole ihan hirveästi keretty. Meillä on niin ruljanssi ollut tää kesä, että tässä ei ole paljon kuule keretty näitä hoitamaan muuta kuin kastelemaan.
Mutta täältä on tomaattia jo tosiaan kerätty ja syötykin. Se on jännä, että nämä on aika makkeita, vaikka ei hirmu punaisia vielä olekaan. On ne vaan hyviä, kun itse kasvattaa. Kurkku on. Nää taitaa laittaa avoimaan kurkkulajikkeita. Näitä on täältä jo keräänty ja sitten täällä on näitä ihmeellisiä. Tääkin oli tämmönen ihmeellinen joku laji. Tää ei hirmu isoksi. Nää on melkein kohta tämmösenä ja täältä kerättävää poimittavaa. Sitten on tämmönen jännä kurkkulajike. Tää alkaa mennä jo liian isoksi. Niin tää on hirmu vaalea. Tää niinku äkkiseltä, että ajattelisit, että tämän näköinen kurkku, niin se on varmasti kitkerä, jos tuota maistat. Mutta tää on todella hyvän makuinen. Ja siis tää on lajikkeena on tämmönen vaalea, että se ei oo siitäkin kiinni, että siinä olisi jotain ongelmaa. En muista nyt lajikkeen nimiä. Mitä oli silloin niin paljon. Täälläkin on sitten on tämmönen niinku pisaramallinen muotoinen kurkku. Aika jännä tämäkin. Mihin minä puotin minun tomaatin? Sinne. Maissi on jo valmista. Täysin valmista. Eli otetaan vähän kauempaa, kun nämä on aika hyvin kasvun. Mä sanon, että kattohan no taitaa kasvaa, eikä ne ole hyvin paljon tuosta jäänytkään. Paritaan senttiä. Niin nämä onnistuu tänä vuonna meillä hyvin. Katsotaan. Mitä sieltä sisältä paljastuu. Nämä on aika täydellisiä nyt minun mielestä. Hyvä. Karvan rutaaleet pois. Noin. Vitsi, nää on makkeita. Ei kaupasta tämmöstä maissia saa. Kaupasta jossain saattaa olla tuorettakin maissia, mutta yleensä eikö ne on niitä vakuumiin pakattuja esikypsytettyjä. Mutta on todella hyvä. Nää onnistu tosiaan tänä vuonna hyvin. Nää pitäisi nyt vaan yrittää tässä syödä. Eikö tuo pitää ne grillijuhlat laittaa pystyyn, että saadaan grillailla maissia ja muuta. Joo. Täällä on vielä näköjään paprikakki. Paprika alkaa nyt vähän muuttamaan väriä. Tuosta onko tuo jo vähän niinku pillaantumaan lähtenyt? Vai onkohan tuo vihreänä tuo? No eikä se mikään vihreä lajike on, tää vaikka oranssiksi muuttumaan. En tiedä. Tässä on vielä jotain kurkkuja taitaa mummalla olla tässä kasvamassa. Vaihdetaan taas aihetta nopeasti, eli nyt ollaan, tai kasvia, nyt ollaan hunajamelonissa. Täällä on hunajameloni, eli aika hyvän kokoinen alkaa olla. Tuo varmaan on täällä lisää noita. Onkohan täällä montakin? Me kun on edes hirveästi nyt täällä. On sielläkin vielä. Mitähän näissä muuten tää kypsyys? Onko näissä mitään kiehkuroa? Mistä me tiedetään milloin tää on kypsä? Kai se jos se on se niin kuin kaupassa, niin pitäisi vielä vähän väriä muuttua vähän keltaisemmaksi. Täällä jotain kiehkuroita. No siinä, kuitenkin. Mitäs muuta me teille kertoilisin tässä? Tarinaa, legendaa. Violet Queen, sitä violettia pottuukin on jo nostettu ja keitelty, niin antioksidantti-peruna, joka on siis sisältäkin violetti, on todella hyvä. On todella hyvä, hyvän makuinen pottu. Monet niin kuin vieraatkin on kehunut, että niin kuin silmät jos laittaa kiinni, niin ei kyllä väriä arvaa, mutta on niin kuin perunana hyvän makuinen. Eli ihan kiva. Siitä tulee vielä hitti.
Hitti sitten. En mä nyt älyttömästi sitä ole, mutta onko sitä 4 penkkiä silloin laitettiin. Niin näin nikkäästi. Joo, vilkastaapa samalla tästä nyt sitten tämä herne. Herne on jo tuosta ajoin pari kertaa, vetäisin tuolla Kelfrin murskaimella tämä ensimmäisenä kylvetty, niin tämähän on jo niin kuin näette niin kuivahtanut mennyt tommoseksi. Ja sitten on tää pari viikkoa sen jälkeen kylvetty, niin täältä nyt vielä hernettä vähän saa, mutta kyllä nääkin alkaa just olla jo aika silleen niin kuin vanhaa. Alkaa jo vähän puiselta maistua. Joo, mutta siinä nyt tälleen pikainen kasvustokatselmus. Pahoittelut, että en oo tosiaan jaksanut nyt tässä enempää päivitellä. Olisi ollut ihan kiva, kun olisi jaksanut, mutta kyllä se jotenkin vaan, vaikka kuinka niinku mukavaa onkin, niin jotenkin verosa vaatii. Tässä on aikamoista hyppäämistä aina nämä päivät ja sitten kun on noita työntekijöitäkin palkattuna ja näin, kyllä ne vaan omaan aikansa ja energiansa vaatii heidänkin kanssa puljata. Mä voisin ehkä sitten vähän näitä tuntemuksia jossain vaiheessa niin ottaa vaikka sen saunavideon, niin voisin avata sitten siinä vähän syvemmin näitä fiiliksiä. Ja tosiaan vähän ehkä sitten mitkä on mietteet tällä hetkellä ja miten sitten tulevaisuutta kohti, mitä on tämä kesä opettanut. Mut joo, yritetään nyt taas aktivoitua niin kuin aina. Kiitoksia teille tämän videon katselusta, niin palaillaanpa taas. Morjes.